Hei, tervetuloa solu- ja perusteiden pariin, jossa nyt ruvetaan käymään läpi aineiden siirtymistä solukalvolla silloin, kun siihen ei tarvita energiaa. No, meillä on solulimassa tai solun ulkoisessa nesteessä on kahdenlaisia aineita. Meillä on sellaisia aineita, jotka on liuannut veteen ja sitten meillä on vettä. Ja käsitellään ensin tämä vesi, koska siihen liittyy osmoosi, vesitasapainon säätely ja ne on tämän viikon kaikkein keskeisin materiaali. Sellainen, mikä liittyy kaikkiin eliöihin niin olennaisella tavalla, että se on pakko ottaa kunnolla haltuun heti alkuvaiheessa. Osmoosihan on tätä veden diffuusiota puoliläpäisevän kalvon läpi. Ja diffuusiosta me ollaan opittu, että se noudattaa fikkin lain mukaan sitä, että se menee spontaanisti kohti matalampaa pitoisuutta. Eli jos me ajatellaan nestettä tai kaasua, niin aine pyrkii leviämään kaikkeen siihen tilavuuteen, mikä sillä on vaan saatavissa. Ja et epäjärjestys kasvaa silloin, mitä enemmän se on laajalla, la, laajemmalle levittäytynyt. Ja tämä on selitettävissä ihan termodynamiikan pääsäännöillä. Kuitenkin me ollaan opittu sellainen peukalosääntö, että vesi virtaa laimeammasta liuoksesta väkevämpää. Ja tämähän vaikuttaisi siltä, että tässä on nyt ristiriita. No, tämä on selitettävissä yksinkertaisesti sillä, että jos meillä on siellä liuennutta ainetta, niin vesi sitoutuu siihen liuenneeseen aineeseen. Ja silloin sen vapaa veden määrä on kääntää verrannollinen sen liuenneeseen aineiden määrään, eli suomeksi sanottuna, mitä väkevämpi liua, sitä vähemmän siellä on vapaata vettä. Ja silloin, kun siellä mitä väkevämmässä liuoksessa on vähemmän vapaata vettä, niin silloin me mennään spontaanisti kohti matalampaa vapaan veden pitoisuutta. Tämä on helposti testattavissa tuommoisella uumallisella putkella, johon laitetaan sokerivettä. Meillä on siellä sokerivettä, toisella puolella laimeen sokeriliuos, toisella väkevä, ja jos siinä on puoliläpäisevä kalvo, jonka kautta vettä kulkee enemmän kuin sokeria, niin se vesihän kulkee silloin puoliläpäisevän kalvon kautta ja seinaa osmoosi. Ja se kulkee sinne, missä on väkevää sokeriliuosta, kunnes me ollaan saatu tilanne, jossa molemmat sokeriliuokset on yhtä väkeviä. Ja tätä väkevää sokeriliuosta on vaan pitänyt lantrata, koska siinä on vettä siirtynyt tämän kalvon läpi, niin se tilavuus siellä oikealla puolella on suurempi, jolloin se vesipatsas on korkeampi. No mitä tässä keskellä tapahtuu? Me voidaan katsoa se vähän tarkemmin. Meillä on siis puoliläpäisevä kalvo ja meillä on vesi, joka pääsee sen kalvon läpi, mutta sokeri ei. Ja osa tästä vedestä sitoutuu sinne glukoosimolekyylien ympärille, jolloin sillä puolella, missä on vähemmän sokeria, niin siellä on enemmän vapaita vesimolekyylejä. Ja toisella puolella niitä on vähemmän. Ja sitten me voidaan ajatella ihan mekanistisesti että jos meillä on vapaita vesimolekyylejä, niin sehän on verraten todennäköistä, että osa niistä vesimolekyyleistä, jotka on koko ajan liikkeessä, törmää niihin reikiin tässä puoliläpäisevässä kalvossa ja menee vasemmalta oikealle. Mutta sitten taas oikealla puolella, missä on vähemmän niitä vapaita vesimolekyylejä, niin vaikka ne liikkuu siellä, niin ne törmää paljon harvemmin tuohon reikään ja menee oikealta vasemmalle. Jolloin se nettovirtaus tässä osmoosissa on sinne, missä liuennettu ainetta on enemmän. No, jos ei tätä vieläkään usko, niin me voidaan katsoa tämä ihan matemaattisesti. Fikkin lain mukaan virtaus riippuu väliaineen läpäsevyydestä ja sitten pitoisuuserosta. Eli jos ei ole pitoisuuseroa, liuokset ovat samanlaisia, virtaus on nolla, tai sitten jos se ei ole ollenkaan läpäsevä, niin silloinkin virtaus on nolla. Ja tämä kokonaisvirtausten kalvon läpi on oikeastaan näiden summa. Paljonko siinä kulkee vettä ja kumpaan suuntaan, paljonko kulkee sokeria ja kumpaan suuntaan. Ja veden virtaus tai sokerin virtaus riippuu sen kalvon läpäsevyydestä vedelle tai sokerille. Ja voidaan merkata niin, että laitetaan vasemmalle puolelle liuos O ja oikealle puolelle liuos I kuvaamaan solun ulkopuolista ja solun sisäistä liuosta. Ja me tiedetään se, että tuolla oikealla puolella on enemmän sokeria ja vasemmalla puolella on enemmän vapaata vettä, jolloin me voidaan ihan yksinkertaisesti päätellä, että silloinhan Vesi pyrkii menemään vasemmalta oikealle ja sokeri pyrkii menemään oikealta vasemmalle. Ja mikäli näiden läpäsevyys olisi ihan sama ja näiden pitoisuuserot olisi ihan sama, niin net aineiden nettovirtaus olisi tässä kalvossa nolla, mutta vesi menisi toiseen suuntaan ja sokeri menisi toiseen suuntaan. Mutta kun tämä on puoliläpäsevä kalvo, niin se läpäsevyys on vedelle enemmän, ja sokerille vähemmän, ja me voidaan yksinkertaistaa tätä yhtälöä sillä, että ajatellaan, että sokeri ei pääse siitä kalvosta läpi lainkaan. Jolloin tämä kokonaisvirtaus on silloin pelkkä veden virtaus. Ja silloin me voidaan katsoa tuo ylin yhtälö uudestaan. Vasemmalla puolella on enemmän vapaata vettä kuin oikealla, jolloin sulkulausekkeesta tulee jotain positiivista. Ja sitten kun se kerrotaan jollain negatiivisella luvulla, niin me saadaan kokonaisvirtaukseksi jotain negatiivista, jolloin se tarkoittaa vain sitä, että virtaus on tällä hetkellä vasemmalta oikealle. No, tähän osmoosiin liittyy olennainen termi tonisuus, joka ei ole oikeastaan sen solun ominaisuus, vaan sen ympäristön ominaisuus. Se on sen ympäristön liuoksen kyky muuttaa sen solun vesipitoisuutta. Eli se riippuu siitä, että minkälainen liuos siellä solun sisällä on, mutta se solu ei itsessään muuta sitä tonisuutta siitä ympäristöstä, vaan se liittyy siihen, että minkä, kuinka paljon esimerkiksi suolaa siinä ympäristön liuoksessa on. Ja meillä on kolmenlaisia liuoksia. Meillä on olemassa hypertonisia liuoksia, joissa on enemmän liuenneita aineita kuin solussa, ja silloin se vesi siirtyy solusta ulos. Tällainen esimerkiksi monelle eliölle on merivesi. Jos me ajatellaan merikaloja, niiden verenkierrossa on samanlainen 150 mm natriumkloridia kuin, kuin meidän, äh, meillä ihmisillä. Ja sitten taas me, merivedessä siellä on melkein tuplasti, jolloin vesi pyrkii menemään siitä kalasta ulos. Mutta sen sijaan monelle selkärangattomalle. tilanne onkin eri niillä sen eliön sisällä on korkeampi pitoisuus näitä ioneja, jolloin ne onkin isotonisessa ympäristössä. Eli isotoninen ympäristö, siellä on saman verran liuenneita aineita ulkopuolella ja sisäpuolella, jolloin vedellä ei ole nettovirtausta. No jos me unohdetaan ne meri selkärangattomat, niin, niin yleensä me voidaan ajatella, vaikka kaloille, niin se merivesi on hyvä, tämmöinen hypertoninen liuos, siellä on aika paljon suolaa ja niin edelleen. Isotonisesta liuoksesta sitten taas voidaan ajatella meidän ihmisen sovelluksia, meillä on energiajuomia, tai sitten meillä on fysiologista suolaliuosta, lääkärisarjoissa puhutaan myös ringerin liuoksesta. 150 millimoolia natriumkloridia on aika hyvä. Okei, okay. ja idea tässä on silloin se, että jos me ollaan kärsitty nestehukasta ja me lisätään Tuota, otetaan, otetaan nestettä siihen, niin nyt se vesi, kun on, vesi ei kerry silloin niihin soluihin tai soluista pois, kun siinä on sama suolapitoisuus. Ja sitten taas meillä on olemassa hypotonisia liuoksia, joissa on vähemmän liuenneita aineita kuin solussa, ja silloin se vesi pyrkii kertymään soluihin. Ja tästä nyt on esimerkki hyvän juomavesi tai sadevesi tai niin edelleen. Ja eliöt tai solut käyttäytyy hieman eri tavalla riippuen siitä, että onko meillä soluseinä vai ei. Yleensä tämä jako tehdään eläinsolun ja kasvisolun kanssa, mutta itse asiassa sienisoluillahan on kanssa soluseinä. Eli eläinsoluilla, joilla ei ole soluseinää, niin, niin, kun sitä vettä menee yhtä paljon solun sisälle ja solun ulkopuolelle, niin silloin tämä on se normaali tilanne. Ja sitä ei kerry, se solun tilavuus ei millään tavalla muutu siinä. Mutta sen sijaan kasvisoluilla, niin, niin kun sitä vettä menee molempiin suuntiin, niin silloin se solukalvo ei olekaan niin tiiviisti sen soluseinässä kiinni, että se kasvi itsessään tai sieni näyttää hieman nuukahtaneelta. Sitten jos me mennään hypotoniseen olosuhteisiin, jossa on siis vaikka vä vähemmän suolaa, ja, niin silloin se vesi pyrkii menemään soluun sisälle ja solu laajenee. Ja eläinsoluilla, jossa siellä ei ole mitään kunnollista rajoitetta siinä ympärillä, niin se voi aiheuttaa sen, että ne solu laajenee ja laajenee ja räjähtää. Kun taas kasveilla sinne menee vettä ja sitä vielä siirretään siellä solussa sinne keskusvakuoliin, niin se keskusvakuoli puristaa ne kaikki soluelimet sinne ympärille, sinne solun laidoille. Se puristaa solukalvon tiiviisti sitä soluseinää vasten, mutta se soluseinä estää, että se ei voi laajata enempää. Ja tämä aiheuttaa turgor mikä on ihan normaali kasveille tai sienille. Ja sitten taas, jos me ollaan hypertonisissa oloissa, niin silloin siellä ympäristössä on enemmän suolaa tai enemmän liuenneita aineita kuin siellä solussa ja vesi pyrkii menemään poispäin sieltä solusta. Ja Tämä aiheuttaa silloin sen, että se solu pyrkii kutistumaan. Ja vesi, ää, eläimillä se riippuu siitä, että kuinka tiiviisti tämä solu on, on siinä solu-ta tota, väliaineessa kiinni, kuinka paljon se pystyy kutistumaan. Mutta kasveilla siinä on radikaali muutos on siinä, että se solukalvo voi olla ihan mekaanisesti kiinni siinä soluseinässä jolloin kun se solukalvo lähtee kutistumaan, se solun tilavuus pienenee, solukalvo lähtee vetäytymään, niin se voikin revetä, joka aiheuttaa plasmolyysin. Ja tämä solun vesitasapaino siis on hyvin erilainen silloin, kun ajatellaan sellaisia, missä on soluseinä ja sellaisia, missä ei ole soluseinä. Eli tämä soluseinä auttaa paljon tätä vesitasapainon ylläpitoa, kasvisolu kunnes se on siinä kiinni siinä soluseinässä hypotonisissa oloissa, tätä kutsutaan turkorpaineeksi, mutta vastaavasti eläinsolut me oltaisiin pulassa, jos meidän veren suolapitoisuus alenisi hyvin radikaalisti. Ja jos me ajatellaan sellaista, että minkä näköistä liuosta maaperässä on, mistä, mikä sitten imeytyy juurien avulla sinne sieneen tai kasviin, niin yleensä siellä on aika vähän suolaa. Eli ne on tämmöisiä hypotonisia liuoksia, jolloin volaa, tässä on tämmöinen ekologinen aspekti ihan ymmärrettävistä syistä, että hei, niillä on sitten ne soluseinät, jotka suojaa niitä soluja, ettei ne rupea räjähtelemään. Sitten taas, jos meillä on runsaasti suolaa, niin sitten soluseinät on ongelmia. Eli jos meillä on isotonisia oloja, niin silloin sitä vettä ei enää virtaakaan sinne soluun koko ajan, jolloin solut, kasvit nuukahtaa, tai hypertonisissa oloissa, niin se solu surkastuu, mutta kun se on soluseinässä kiinni, niin se repeytyy, jolloin puhutaan plasmolyysistä. No, aina näin radikaaleja muutokset ei ole. Eli me voidaan vaikka ottaa vaikka viljeltyjä soluja ja laittaa ne semmoiseen liuokseen, missä on vaikka kaksi kertaa enemmän suolaa. Me ne pikkasen muuttuu niiden solujen tilavuus, mutta kyllä siellä pysyy hengissä. Ja sitten tätä myöskin käytetään ihan fysiologisissakin oloissa, ettei pelkästään, että solut aina räjähde. Eli esimerkiksi meillä on hermosoluissa, meillä on semmoisia kloridi äh, kloridisiirtäjiä, jotka siirtää myös natriumia tai kaliumia, jolloin sen solun sisällä oleva suolapitoisuus kasvaa. Ja se aiheuttaa sen, että sinne siirtyy vettä, ja se aiheuttaa sen, että se solun tilavuus kasvaa. Se ei räjäytä sitä solua, vaan se toimii ihan normaalissa prosessissa niissä hermosoluissa. Eli kasveilla hypertonisissa oloissa näkyy tämmöinen oikein radikaali plasmolyysi siinä solukalvo irtoaa tuolta soluseinästä, ja sen kasveilla se näkyy oikein hyvin sen takia, koska niillä on nämä ää, viherhiukkaset. Eli se irtoaa sieltä, ja se viherhiukkaset pyrkii menemään sinne keskemmälle näitä laatikoita, ja mikäli se solukalvo on mekaanisesti kiinni siinä soluseinässä, niin tämä solukalvo repöytyy ja solu kuolee. Kun taas, jos meillä on kasvisolut, semmoisessa hypotonisessa liuoksessa, niin silloin sitä vettä kertyy sinne keskusvakuoliin. Se keskusvakuoli puristaa kaikki soluorganelit, muun muassa tässä näkyvät viherhiukkaset sinne reunoille. Ja kun siellä on tätä normaali rotaatiota, niin ne viherhiukkaset pyörii siellä reunoja pitkin. Ne menee melkein ton soluseinän reunojen myötäisesti. Eli nyt se solukalvo on puristunut tiukasti siihen kiinni ja tässä on nyt se turkorpaine. Pur oikein nätisti näkyvissä. No, koska tämä voimakkaat muutokset tässä solun ulkoisessa liuoksessa ää, aiheuttaa aika radikaaleja muutoksia, niin on hyvä, että solut yrittää jollain tavalla ää, kompensoida niitä. Me ei pystytä vaikuttamaan siihen, että millainen se solun ulkopuolinen liuos on, että me ei voida tehdä hypotonisesta hypertonista, mutta me voidaan yrittää jollain tavalla selvitä niissä olosuhteissa. Eli nämä hypotoniset ja hypotoniset ympäristöt voi aiheuttaa kauheasti ongelmia, ja solut kutistuu tai ja kuolee tai pullistuu räjähtäen. Mutta meillä on olemassa erilaisia tapoja selviytyä näistä. Me voidaan käyttää osmoregulaatiota, Eli meillä on yksi el yksisoluisia eliöitä, niin kuin tämä alkueläin parameekium, jossa on semmoinen supistuva rakkula, jolla kun sinne kertyy sitä vettä hypotonisissa oloissa, niin se puristetaan pois sieltä eliöstä. Mutta vastaavia haasteita on, esimerkiksi jos mä ajatellaan meri, meressä elävät kalat, niin niissä ulkopuolella on paljon suolaa. Vesihän pyrkisi menemään kalasta pois. Tai sitten, kun se sama kala siirtyy jokeen kutemaan, niin se siirtyykin hypotoniseen olosuhteisiin. Ja nyt vettä pyrkii kertymään sinne kalan sisälle. Ja silloin niissä on aika isoja muutoksia esimerkiksi niiden kidusten rakenteessa. Ja kidukset joutuu tekemään paljon työtä tämän vesitasapainon ylläpitämiseen. Ja mitä me tehdään? No meillähän on munuaiset. Sitä varten me siellä välillä eritetään enemmän suolaa, välillä vähän vähemmän, riippuen ja voidaan myös vaikuttaa siihen, että kuinka paljon me kerätään sitä vettä takaisin sieltä ää, siellä munuaisissa. Eli me pidetään aika tasasena sen takia meidän veressä oleva tämä tonisuus, se niin että se ei ole hypertoninen tai hypotoninen. No, tämä supistuva rakko näissä. Ää, Paramekiumissa me katsottiin jo rakenteena jo aikaisemmin, eli me saadaan, eliöt voi joskus ihan mekaanisesti tehdä töitä sen eteen, että ne pitää sen ylimääräisen kertyvän veden pois sieltä eliöstä, ettei se eliö pääse räjähtämään. No, vesi ei ole ainoa aine, mikä siellä liikkuu, vaan meillä on olemassa muita liuenneita aineita, esimerkiksi suoloja. Ja äh, näihin kaikkiin liittyy sellainen kuin avustettu diffuusio. Kun diffuusiohan on vaan aineen siirtymistä. Ja mikäli se menee puolilläpäisevän kalvon läpi ja se on kyseessä vettä, niin puhutaan osmoosista. Mutta siinäkin on oikeastaan avustettu diffuusio, siellä on vesikanavia, jotka lisää huomattavan paljon sen veden siirtymistä. Eli meillä on avustettu diffuusio, jos on kalvoproteiini, joka auttaa siihen, että joku aine pääsee siitä läpi. Ja meitä on olemassa erilaisia. Meillä on olemassa kanavia, jotka siis on tunneleita. Puhutaan Ion Channel on englanninkielinen nimi. Niitä tämmöisiä tunneleita, joissa se aine pääsee kulkemaan. Ja se kulkeminen voi olla hyvinkin nopeata. Sitten meillä on vaihtimia, puhutaan exchangeereistä, jotka voi ottaa jonkun aineen toiselta puolelta kalvoa ja sitten ne muuttaa rakennetta ja päästää sen pois sinne toiselle puolelle kalvoa, mikäli sieltä toiselta puolelta otetaan joku toinen aine samalla kyytiin. Eli ne siirtää jonkun aineen ulkopuolelta ja jonkun aineen sisäpuolelta. Ja sitten meillä on olemassa siirtäjiä, ylipäätään transporttereita, jotka siirtää joko esimerkiksi yhtä ainetta tai useita aineita. Eli siellä voi ollakin kaksi tai kolme ainetta, jotka liittyy siihen yhtä aikaa, ja joku aine niistä pyrkii niin voimakkaasti menemään, että se aiheuttaa sen, että sen siirtäjän rakenne muuttuu ja, ja me saadaan se holahtamaan kaikki aineet sinne toiselle puolelle. Ja näihin ei kulu energiaa, vaan jos meillä on, jos meillä on siinä tämmöinen tunneli, niin totta kai se pääsee diffuusiolla kulkemaan, mutta myöskin nämä vaihtimet ja siirtäjät, jotka, jotka toimii hieman monimutkaisemmin, niin se ei vaadi suoraan energiaa. Ja sitä varten tämä on diffuusiot, vaikka se onkin avustettua diffuusiota. Ja sitä ei myöskään tarvita siihen säätelyyn. Meillä on erilaisia säätelyprosesseja. Me voidaan, meillä voi olla ionikanavia vaikka, jotka on, reagoi siihen, että mikä sen kalvon jännite on. Nämähän on meillä hermo etenemisestä tuttuja, natriumkanavat, kaliumkanavat ja niin edelleen. Ja sitten meillä voi olla ligandin herkkiä kanavia, jotka reagoi johonkin, usein solun ulkopuoliseen aineeseen ja avaa jonkun kanavan tai laittaa kiinni. Sitten meillä voi olla sellaisia kalvoproteiineja, jotka on herkkiä venytykselle, jolloin se, että se solu venyy, niin se avaa sinne jonkun reiän. Tai meillä on lämpötila vaikuttaa näiden siirtäjien aktiivisuuteen. Eli sitä varten meillä on olemassa mahdollisuus tuntea Kylmää tai kuumaa. Eli ne voi, toimia myös, ne voi toimia kumpaan suuntaan tahansa. Eli jotkut aukeaa kylmässä, jotkut aukee kuumassa. Ja sitä varten me voidaan tunnistaa erilaisia lämpötiloja. Ja nämä on usein hyvin erikoistuneita. Puhutaan myös spesifeistä. Eli meillä on natriumkanavat, kaliumkanavat, kalsiumkanavat, kloridikanavat. Eli ne kuljettaa vain yhtä tai muutamaa ainetta. Ja samalla lailla meillä on vaihtimia, jotka vaihtaa vaikka natriumin kalsiumiin tai siirtäjiä, jotka siirtää kloridia ja kaliumia. Ja miten nämä toimii? Meillä on siis pelkällä diffuusiolla, me ei paljonkaan aineita saada tuon kalvon läpi, mutta kun me laitetaan sinne kalvoproteiini, niin, niin volaa ionit alkaa kulkea, vaikka tämmöisen kaliumkanavan kautta niin 9 miljardia ionia sekunnissa. Eli se muodostaa sinne tunnelin, ja sitten tämä tunneli on sen verran pieni, että tuossa harmaalla näkyy kaliumionin halkasia. Eli ollaan niin kuin ihan atomi, yksi atomi kerrallaan pääsee siinä jonossa, jonossa menemään, ja ne työntää niitä toisia atomeita siinä edellä. Ja siinä on erilaisia osia tämmöisissä, esimerkiksi tuossa ylhäällä, missä on noin kaksi palloa lähekkäin, niin siinä on tämmöinen selektiivinen huokone, joka estää sen, että muut ionit ei pääse, siitä pääsee vain kaliumia. Sitten tuolla alhaalla on itse asiassa semmoinen portti, joka vaikuttaa siihen, että, että kun päästääkö se läpi vai ei. Okei, okay. ja kun tällainen sinne lisätään, niin me voidaan saada hyvinkin erilaisia toimintoja aikaiseksi sinne, niin kuin esimerkiksi tämä on se yksinkertaisin, tämä kaliumkanava, mikä on, tunnetaan, ja tämä on se ensimmäinen, minkä atomirakenne saatiin selville. Ja tämä on siitäkin hauska, että näin lyhyt kalvoproteiini, kun laitetaan, me saadaan sinne happoherkkyys. Kun solun pH muuttuu, tai muutetaan radikaalisti nopealla kokeella, niin me huomataan, että sinne toi sinisellä näkyy sähkövirta. Se tarkoittaa sitä, että kalium kulkee siitä läpi. Kun se muutetaan takaisin neutraaliksi, niin virtaa ei ole. Ja jos me pidetään pitkän aikaa tätä alhaisessa PHssa. niin me nähdään, että siellä on iso virta, joka pienenee. Eli nämä kanavat aukeavat, mutta myöskin menee kiinni. Eli näin yksinkertaisillakin proteiinilla, tässä saattaa olla 120 aminohappoa tai jotain sen tapasta, niin, niin me saadaan hyvinkin monimutkaisia vasteita aikaiseksi, jolloin se solu pystyy reagoimaan paitsi solun ulkopuoliseen ympäristöön, niin myöskin solun sisäiseen ympäristöön. No, meillä on siis olemassa kahdenlaisia tapoja siirtää ainetta. Meillä on näitä kanavaproteiineja, jotka muodostaa tämmöisen reijän, josta se aineet siirtyy nopeasti sen kalvon läpi. Ja sitten meillä on olemassa siirtäjiä, jotka on hitaampia sen takia, että kun sinne liittyy se aine, niin tämän pitää muuttaa rakennetta. Mutta täytyy muistaa se, että tämmöinen siirtäjä ei kuitenkaan vaadi energiaa tähän siirtämiseen. Eli jos tämä toimii pelkästään sen takia, että tuolla ulkopuolella, tuolla sinisellä puolella on enemmän noita oransseja palloja, jos niitä olisi täällä sisäpuolella enemmän, niin silloin tämä siirtejä rupeisi toimimaan toiseen suuntaan. Kiitoksia.